Koro-kanavan katsojille. Tästä pääsette seuraamaan nyt meidän reissua tuonne Tallinnaan. Hei, esitellään meidän matkaseuralaiset sieltä reunasta. Jani. Mikko. Marska. Joo, ja ollaan työkavereet keskenään, että sen takia mahutaan samaa hyttiinkin tuolla laivalla, mutta sitten hyttiesittely tulee myöhemmin ja pääsette Tondirapa-areenalla varmaan katsoa, että minkälaista meininkiä tulee. Siitä sitten myöhemmin. Näppäämään, just se on tämän reissun hitti. Kukaan ei osaa sitä käyttää, mutta kaikilla se on. Niin, kyllä mä sitä katella osaan, vaikka mä oikein muuta siitä osaa. Ja kuitenkin tähänkin hyttiluokkaan, niin ne sentäs Wifin tunnukset antaa, ettei tarvi olla ihan ilman ulkomaailmaa. Yleensähän laivalla tullaan jonnekin tänne 5-7 ja nyt meidän hytti sattuu olemaan hiukan alempana, niin aloitetaan matka sinne pikkuhiljaa. Käytävät sen kun kapenee ja ollaan vasta neloskannella. Kattokaa tätä kaavaksi. Tässä tää nyt on. Kokonaisuudessa. Kokonaan meidän tämä sviitti. Ei paha. Joo, kyllä tää ihan tilava on ja näytätkö Mikko sieltä sitä merinäköalaa? Niin Virtanen, Kari! Siitä syömisestä, niin kyllä mä pystyn olemaan syömättä vaikka koko reissu. Ei mitään ongelmaa, käydään hakemaan taksprist kuivalihaa, mutta ainoastaan imeskellä Mikolle kuivaa lihaa. Arska, mitkä kommentit kuivalihasta? No ei kyllä oikein oo. Ehkä se mielessä. No niin, tax freeze käyty. Ostokset Mikon kanssa saatu nyt. Kelataan tänne montun pohjalle taas. 2-2, 3-4. Katsotaas, oota. Cars. Also cars. Not so. Body. Onko se Glenn Kamaran veli? Oho. Se on vähän nuorempi painos. Tekin saa. Niin, Vipakin GK-edustajia on kanssa tässä reissussa, niin morjesta, miten toi valmistautuminen? Valmistautuminen on ollut ihan ok ja nyt otetaan urheilija-aamupala tässä ja lähdetään uuteen. No. Sä et ottanut vaimoa mukaan. No. Kotsin aamupalalle jonkunnäköinen arvostelu, Arska. Perussetti, ei mitään ihmeitä. Saatiin maha täytä. 3,5. No ei ollut suolaa ruuissa, 4-4. Jani. Kyllä mä lähden tohon 3. Reissu tokapäivä lähti käyntiin, käytiin aamupalalla tuossa hotellille menossa. Pitkä päivä edessä. Peli alkaa 8:00 Tondirapalla. Mitäs äijillä mietteitä? Tässä kato, Nitsiportsik tulee hakee 4 minuutin päästä. Onko Raumalta tullut vastustaja sitten? Ihan lukko. Ihan lukko. Ihan lukko. Lukolla kova lento. Lento on ollut päällä. Onko Juhis kapteeni? Se on vielä vähän arvotus. Edellisen pelin veti kapteeni 3-0 voitto Tapparasta. Voittomaali. Aivan mahtavaa pelaamista Juhikselta. Ja sen verran haluaisin vielä sanoa siitä ite rinnastan sen MM95. Ville Peltosen. Ville Peltosen tasolle Juhiksen suorituksen ja koko pelikassin suorituksen.
3-0 Tappara vieraissa. Huhhuh. No nyt päästiin autokyytiin. Eihän tää välttämättä mikään kaikista tilavin miten arska. Ei paha, ei paha. As the sun was rising on the 4th of April, days and weeks and years have been bypassing. I was stuck in this no being too faithful, so young and dumb I never learned it. Mama told me you should never play with the heart. Maybe I should told you this right from the very start. Baby, I was tired of you playing my broken heart. Now it's you that won't. Keksittiin sitten näppärinä poikina, että voidaan mennä tänne Viru-hotelliin vaikka oluelle kuluttaa voucherit pois. Hei, onko taas päivä kakkonen? Kakkospäivä. Eli Polari kertoo faktat. Niin kuin näette, niin ei ole ollenkaan pöllömpiä yöuni ollut. Mitäs hei, ensi yön sitten huoneenjako? No, mä voisin nukkua sunkaan. Kui? No, noi jätkät pitää sellaista meteliä. Niin, älykääpiöitten kanssa. Älykääpiöitten. Äijä on muuten hieno mies. Eiköhän oteta toiset. Väikkä pyörii. Otetaan yhdet tässä vaan. En tiedä, oliko ihan optimaalinen toi valmistautuminen illan otteluun, mutta valmistautuminen kuitenkin. Katsotaan, miten meidän käy vielä tässä. Petsit on sisässä ja homma jatkuu. Pelin alkumainingeista ohjelmateltassa. No sen verran haluaisin kommentoida, että aika työ ja tuskan takana oli, että mahuttiin tänne telttaan. Otetaan tästä sellainen nopee. 20:05. Yes. Yes. Ei vieläkään ole ketään täällä hallissa. No. Mitä tehdään 3 tuntia? 7, mennään sen alliin. No niin, kello 5:50. Ei ole vieläkään ihan hirveästi jengi. Hallille. Hallilla. Himaan. Penkit joka paikassa, huikeeta! Muina näinä aamuina ollut. Mitä mietteet vipistä? Ääni meni. En tiedä. Huudettu vissiin. Ihan oikeat jatkut oli. Käyks vähän läpi? Tosin en ollut. Mikko, kerro nyt miten meni omasta mielestä. Tomi kanssa. Kun näin, että tehtiin... Mehän tehtiin Jätkilässä. Niin. Me vapautettiin niin. Kaveri. Joo, ettei ei ollut liikaa. Liikaa olisi ollut liikaa. Ei muuten niin hyvät oltavat. Joo, totta. Se on mitäs peli? Halli oli hieno ainakin. Ja... Hallihan oli huikea. Ja äänentoisto aivan huikea verrattuna joku toiseen äänentoistoon. Jengi olisi ollut, voinut olla vähän enemmän. No kyllä, se oli 3,6 kiloa. Niin se joo. Katsomo näytti aika tyhjältä. Siellä oli pari tuhatta tyhjää jatkoa. 5,8 taisi olla. 5,8 kiloa. Ensi vuonna kaikki katsoo, tuolla on ihan tosi hauska tunnelma. Tai hyvä tunnelma. Hieno halli.
peli hävittiin, mutta ei se mitään. Tosiaan päättyi niihin numeroihin, mitä mä sanoin. Ois voinut päättyä. Niin ois se voinut päättyä myös niihin, mitä me veikattiin. Petsit meni ihan mettää, tai taisi mennä kaikki. Arskalla taisi yksi on osuun vai? Muutama. Joo. Toi oli ihan... Mut yhteispetsit meni kyllä ihan hatelikkoon kaikki. No. Tolppa sisään, tolppa ulos, lähellä. Oli se lähellä. Joo. Ei niistä aina ole tullut. Tunnin päästä tonne satamaan ja mennään sitten Potskilla Helsinkiin ja siitä junalla kotiopäin, mutta kuvaillaan sieltä sitten vielä jotain hauskaa matskua. Haluaisin tässä sanoa, että vakavasti, tämä on veikkaukselle suoraan tämä viesti. Vakavasti harkitsen siirtymäni toisen peliyhtiön. Joo. Eli mä oon toisen peliyhtiön omaisuutta, voisi sanoa näin. Toki käy se haravat vetämässä sitten. Niin, et ihan kaikista päin huomioon. Haravat käy vetämässä kyllä veikkauksen sivulla. Okei. Okay. Mikko voi kääntyä kyllä, jos Pipo tulee. Se oli siitä. No joo, kyllä mä sanoisin, että... Onks veikkaukseen Pipoja? Varmaan rumia. Niin. On niin ainakin niitä paintoja, mitä mä oon joka vuosi yrittänyt saada. Niin. Ei se vaan tullut. Mut Pipo olis se juttu. No se olisi tällä hetkellä. Mulla on kilpaileva yhtiö Pipo tossa. Mikä nimeä nyt ei mun pian sanoa mainita, koska mitään dealia ei ole tehty. Ei olisi lähteessään tiennyt, että mihin sitä eksyy tai joutuu pääsemään. Se me tiedettiin, että Arskalla on synttärit. Joo. Se ties aika moni muukin. Niin oli kumma juttu. Joo, se on. Varmaan jostain sun sometillit joku kattonut sun. Ei, kun mulla on varmaa tietoa. Ai sulla on nyt varmaa tietoa. Mä kuulin tossa Suurkarjalla kävellessä. Kotiapäin. Ei, kun menomatkalla. Mä et oliko pakko. Joo. No mut hieno juttu. Huikea. Snapchat-kokemukset. Ladattiin. Joo, kyllä. Mulla on ollut jo 2 viikkoa. Sulla on ollut 2 viikkoa. No katsotaas tää mun snappi. Monta seuraajaa lähdetään aika purkaa tilanne. Mistä siitä hitosta sen näkisi? No sen näkee jostain sieltä. No en mä tiedä. Ihan onnetonta tää meikäläisen Snapchatin käyttö. Ei oo mun juttu. Mites muut? Tietotilastotieto, että 3 videoa tehty ja katselukertoi 4. Mulla oli 0 videoa, 0 katselukertaa. Itsehän niin sanomaan loppuun. Tää ei kyllä ole Snapchat, mutta IG:ssä niin mun ottavaa valokuvaa on tykätty 4049 kertaa. Lukko kaatu. Jääkö salaisuudeksi, että mikä se oli se valokuva? Mutta no. Hieno kuva. No. Mut yli 4 tonnia. Mm. Oli 4 kiloa. 4 kiloa. Niin kuin sanotaan siinä yhden vedonlyöntiyhtiöllä. Niin. Kyllä. Eikä ole paffi kyseessä. Itä lähti nyt tuosta räppihommaa purkaa siltä. Oli onnistumisia ja epäonnistumisia. Yksi video meni vahingossa maailmanlaajuisesti, niin sitä kävi melkein 200 tyyppiä katsoa. En tiedä minkä takia. No, mennään laivalle nauttii vähän virvokkeita ja pikkusuolasta. Palaudutaan pohjejumeista. Joo. Miten aktiivisuustaso? Joo, se. 8. 13. Ei, mulla on 88. Meillä on ravit päällä. 88. 88. Arska on 88. Okei. Oikeesti. Mä oon vasen kätinen. Se ei ollut aktiivinen. No aktiveissa. Hyvä, jatketaan. Velkojen maksu aika tässä just mobiilepeillä väännetään Arskalle velkoja pois. Rahaa!
niin nyt ollaan Lahdessa, eli reissu suoritettu. Jos tykkäsit videosta, niin peukkuu ylös tai alas ja pistäkää kanavatilaukseen. Nähdään. Moro! Morjens.